No terve. Nythän sitä sitten taas ois, eli hunajaa löytyy verkkokaupasta. Pahoittelut, että on vähän kestänyt ja pahoittelut, että ei ole ihan hirveästi videoita tullut viime aikoina. Tässä nyt on ollut vähän kaiken näköistä. Mutta joo, nämä on tosiaan nyt niitä, mitä silloin edellisellä videolla käytiin sieltä mehiläispesiltä hakemassa ja ne on nyt purkissa ja laitettu. Eli tää on tällaista ihan kirkasta juoksevaa hunajaa tällä hetkellä, mutta tää on nyt sitten niin sanotusti vapaasti kiteytyvää. Eli kun tää on heti linkouksen jälkeen purkitettu, tällä ei ole tehty mitään, niin tää alkaa jossain vaiheessa kiteytymään ja lopulta muuttuu semmoiseksi niin sanotusti lohkeavaksi hunajaksi. Eli vähän niin kuin tässä on tämä. Tää on vuoden vanhaa, eli vuoden ollut purkissa, niin tää on ollut siis purkittaessa tämmöistä, mutta sitten se on pikkuhiljaa alkanut kiteytymään. Kiteytyminen on siis hunajan ihan semmonen luontainen ominaisuus, eli siinä ne sokerit alkaa pikkuhiljaa kiteytymään ja tää alkaa vähän muuttumaan semmoiseksi sammeemmaksi ja sitten pikkuhiljaa jäykistyy ja lopulta ihan tämmöiseksi lohkeavaksi. Voidaan vähän katsoa, että miltä se näyttää semmosena. Eli se on tämän näköistä. Ja tää on nyt tämmöistä silleen lohkeavaa tavaraa. Kuitenkin ihan niinku lusikoitavaa. Toisethan tykkää tälleen. Tää on helppo esim. Teehen laittaa tommonen palanen ja näin. Ja sitten semmoista pehmeätä, eli sitä pehmeäksi kiteytettyä, mitä nyt on ollut talven aikanakin verkkokaupassa myynnissä, niin sitä tullaan sitten myöhemmin, kun korjataan pääsato. Ja se tehdään siis silleen, että sitten kun tää hunaja alkaa kiteytymään, niin sitä käydään vaivaamaan siinä vaiheessa, eli vähän niin kuin liikuttelemaan. Jolloin se sokerin kiderakenne siinä vähän hienonee ja sen jälkeen se ei niin kuin muutu enää kovaksi. Siitä tulee vaaleita, mutta se on sitten sellaista pehmeätä. Ja tosiaan tää on nyt sitten tällaista juoksevaa tässä vaiheessa. Täällä on näissä teksti, että vapaasti kiteytyvä, joka tarkoittaa just sitä. Ja jos haluatte esimerkiksi nyt, eli tykkäätte just tällaisesta, että tää on tämmöistä juoksevaa, hyvää, kirkasta, ja aika useamman purki ostaa, niin kannattaa laittaa pakastimeen. Pakastimessa se säilyy tämmöisenä, ja sitten kun ottaa sieltä käyttöön, niin sit se on tällaista juoksevaa yhä edelleen. Monet ainakin, ketkä pullossa tilaa, niin pullossahan se on sitten vähän ikävämpi, jos se kiteytyy tommoseksi kovaksi, niin sehän ei tule ulos. Mutta senkin voi sitten esim. Lämpimässä vesihauteessa pehmitellä, niin sit saa pullostakin tulemaan ulos. Ja toiset ostaa siis useamman pullon ja ottaa aina yhden kerrallaan pöytään ja tosiaan sitten loput on siellä pakastimessa aina odottamassa. Niin se on ihan hyvä systeemi sekin. Lasipurkit on kestänyt pakastamisen ihan hyvin. Mulla on itsellä ollut pakkasessa niitä ja enkä muiltakaan kuulu, että olisi hajonnut, koska hunajahan on niin sokerista, että se ei ihan samalla tavalla kivikovaksi mene niin kuin tuo vesi, eikä laajene sit samalla tavalla. Niin no purkit nyt on kestänyt, tietenkään niitä ei auta hirveästi paukutella siellä ja näin, mutta jos siististi on, niin pitäisi kestää. Pakastaminen kuitenkin lasipurkeissa ihan omalla vastuulla, että en ota siitä vastuuta, mutta kokemukset on tällaisia, että ei pitäisi hajota, eikä ole kyllä hajonnut yhtään. Verkkokaupasta löytyy nyt sitten 500 gramman purkissa, 350 gramman purkissa ja sitten on tämä puristepullo, mitä silloin edelliseen erään ei suotu. Nyt on isompi erä verkkokaupassa mitä viime kerralla. Katsotaan mihin asti riittää, mutta jos loppuu, niin tässä nyt lähiviikkoina joka tapauksessa korjataan loputkin hunajat tuolta pesiltä, jonka jälkeen aloitetaan sitten talviruokinta mehiläisille, niin se sitten niin sanotusti pääsato, niin se tulloopi sitten kyllä myyntiin, eli tässä nyt ei ole ihan koko sato. Tällä hetkellä näyttää, että hunajan sato jää tosi heikoksi. Alkukesä näytti hyvältä, että tämähän menee hyvin. Se kun löi nämä helteet päälle ja meillä ei ole tähän Kesälahden alueelle kyllä juuri sadekuuroja sattunut eikä mitään, niin se on kyllä niin kuin ollut ihan älytöntä, että ei yhtään hunajaa
oikeastaan tippunut pessiin. Tai sen mikä on tullut, niin mehiläiset on kyllä sitten kuluttanut itse sen, että harmillinen tilanne. Näyttää jäävä sato heikommaksi mitä viime vuonna. Tuolla Kitteen tarhalla minulla on, sinne on ehkä sattunut joku sadekuuro, niin siellä nyt näyttäisi vähän paremmin tulevan. Mutta kyllä on kuivuus kurittanut. Vaikka kukkia on tosiaan paljon, mutta se on tuo kasvikin sellainen, että kun on älyttömän kuiva ja kuuma, niin se lyöpi sen nestekierro sillä tavalla ihan minimiin, jotta se ei sit mettä luovuta ja mehiläiset ei niistä saa mitään. Niin tossakin on pellot ollut ihan täysillä kukassa, mutta kun sinne menet kahtomaan, niin siellä on ihan yksittäisiä mehiläisiä. Eikä mehiläispesilläkään mitään kovin runsasta lentoa ole ollut, että enemmän ne varmaan siitä pölyä ja vettä yrittäneet jostain sitten hakkea. Mutta niin, harmi homma. Mutta eihän näille säille voi mitään. Toivotaan, että ensi kesästä sitten tulee parempi. Mutta joo, vilkaistaan vielä tähän purkkiin. Eli tää on nyt, tää on tosiaankin nyt ihan juoksevaa. Tällaista. Ei hirveästi auta kallistella purkkiä, kun valluu pöydälle. On todella hyvä. Tää tullaan verkkokauppaan. Minä nyt laitan uuden sadon hunajana myyntiin. Periaatteessa voisi nyt kuitenkin sanoa, että tääkin on vähän niin kuin alkukesän hunajaa, koska tämähän nyt on alkukesän kukista kerätty. Ei ole paljon tullut hunajaa näistä keskikesän ja loppukesän kukista, niin semmonen se nyt on. Tämä tilanne valitettavasti. Niin, no nyt vielä sattuu tämä niin tästä hunajasta, eli kun on tämmöistä vapaasti kiteytyvää hunajaa, joka on tälleen jo vähän niin kuin lohkeavaksi muuttunut. Jos hunajassa on tällaista niin sanottua jääkiden muodostelmaa näkyy, härmäksikin kutsutaan, niin se on hunajassa hyvä merkki. Se on hyvä ja laadukkaan hunajan merkki. Olen tuosta joskus aikaisemminkin sanonut. Tarkoittaa sitä, että hunajan kosteusprosentti on alhainen ja silloin kun se tekee tuohon tuollaista kuvioon, kun se alkaa kitteytymään. Ja sehän on aina hyvä juttu, että hunajan kosteusprosentti on alhainen, koska silloin se ei myöskään rupea käymään ja säilyy hyvin. Joo, videota on tosiaan tehnyt tässä viime aikoina todella vähän, tai en ollenkaan voisi sanoa. Pitää yrittää nyt aktivoitua, en lupaa, mutta lupaan yrittää. Ainakin vesimeloni homma on ihan mielenkiintoinen, eli vesimelonin tilanne avomaalla on tosi mielenkiintoinen tilanne, niin siitä täytyy kyllä videota saada teille. Ihan nyt yrittää tässä lähiaikoina. Ja tämmöistä. Kesä on mennyt aika vauhilla. Mansikkaa siitä Uudeltamaalta, mikä istutettiin, niin siitä jonkun verran tuli, tai siis yllättävän paljon näytti, että tulloo. Mutta ne oli semmosia, siis alkuun hyvän kokoisia, mutta ensimmäiset kun siitä kerättiin, niin sitten viimeiset ei oikein jaksanut kasvaa enää. Mie luulen, että se johtuu aika paljon siitä, että ne taimet oli niin pieniä ja kuitenkin sitten ne innostu puskemaan sitä marjaa sen verran, että se juuristo ei ole kuitenkaan niin hyvin kehittynyt, että se olisi jaksanut ottaa vettä ja ravinteita ihan siinä määrin, että olisi jaksanut sitten kaikki marjat kasvattaa isoksi, mutta niitä pienempiäkin on tuolta vielä noukittu ja siellä nyt vielä kuitenkin pystyy vähän keräilemään, sanotaan omaan käyttöön, mutta ei sieltä niinku myyntimarjaa enää tule. Mutta joo, kiitoksia kaikille jo etukäteen, ketkä hunajaa tillaatte ja jatketaan askareita. Palataan taas. Ei kun morjes.